Moi, mä oon Anna Kaisa, pelaan jääkiekkoulun Kärpissä ja opiskelen ekaa vuotta liiketaloutta osaolla. Osaolla opiskelu ja urheilu yhdistäminen on helppoa. Viikossa tulee 3 aamujäät ja opiskelu on joustavaa. Mun mielestä tutkinnon suorittaminen on tärkeää, koska se mahdollistaa jatko-opiskelut ja pääsemisen työelämään. Tulevaisuudessa haluan pelata jääkiekkoa mahdollisimman pitkään ja tavoittelen naisten arvokisoja. Valmistuttuani katson, lähdenkö jatko-opiskelemaan vai töihin. Suosittelen osalta kaikille, jotka miettivät urheilun ja ammattin opiskelemisen yhdistämistä. Osao. Kaikki on mahdollista.